Terveyksiä tämän kanavan seuraajat. Oletteko huomannut yhden mielenkiintoisen asian? Siis tässä on kysymys siitä, että meidän huomio, tämä Media, valtamedia ja Yle aina ohjaa tiettyyn suuntaan. Kaikilla on tarkoitus. Ja tuota, nyt siellä on siis vallattu näitä kouluja yliopistoa, mutta ihan lukioitakin ja yritetään nyt jatkaa tätä tämmöistä kapina-systeemiä, niin äh, kuka on opetusministeri? Kaiken järjen mukaan opetusministeri olisi nyt se, jonka puoleen käännyttäisiin ja jota moitittaisiin ja, ja jos, jos tuota niin ajatellaan jotain, jotain näitä iskulauseita, niin luulisi, että olisi Henrikssonia vastaan, kun hän on opetusministeri. Mutta Henrikssonista ei puhuta mitään. Media ei sanallakaan viittaa, eikä nämä tuota, kulttuurikapinalliset, niin eivät ne millään lailla Henrikssoniin viittaa. Ja sitten tosiaan tämä Vogue-systeemin kokeilu, että aloitettiin sillä lailla, että siis tähän perusteltiin myöskin sillä, että jos on sukupuolettomia, niin silloin niille tule hankaluuksia, kun ei ole tyttöjä ja poikia erikseen jossain kilpailussa. Siis tämä on todettu jo, että se ei ole mitenkään järkevä toimintamalli, ee, siis kun puhutaan niin kuin kilpailusta nimenomaan. Tietysti tytöt ja pojat voi yhdessä käydä juoksemassa, tehdä jotain, ja harjoitella, eihän siinä mitään. Mutta nyt puhutaan kilpailusta. No joka tapauksessa, niin nyt siis tätä radikaalisuutta johtaa siis Suomen ruotsalaiset. Siis siellä se kokeiltiin. Eli selvästikin RKP antaa tuota viestin, että he on niin tässä radikaalissa jutussa mukana. He ovat ihan kärkiradikaaleja, sitähän tässä yritetään sanoa. Sen takia että tämä on täydellinen petos tämä RKPn oleminen tässä hallituksessa, mutta se on tietysti välttämätön sen äänten, äänimäärän takia. Siis RKP kannattaa, siis ainakin tämä johto, niin näitä ääriradikaaleja juttuja, tai oikeastaan se ei vaan valita, välitä mistään muusta kuin että sen, tämä ruotsinkieli ja nämä saa säilyä ja näin poispäin. Mutta ajatelkaa, mitä me puhuttiin siitä, että, että tämä Henriksson on opetusministerinä, mikä ongelma se on. Hän ei varmaan ole suomenkielistä kouluista kauhean kiinnostunutkaan. Ja joka tapauksessa siellä on opetushallitus, siis meillä nyt tässä hallituksessa onkin nyt tilanne, että se jatkuu kaikki tämä kauheus, mitä meillä on tämän koulusysteemin ympärillä. Ja eikä lehdet mitään puhu, siis väkivallasta kyllä puhuttiin, mutta ei puhuta siitä koulukiusaamisen yksityistapauksista, koska ne myy lehteä, mutta sitä, että tämä koko homma on niin kuin tavallaan karannut käsistä jo ajat sitten, ja koko ajan sitten tavallaan laitetaan myöskin tämmöisiä, jotka valehtelee esimerkiksi, kysytään joitakin, jotka on vastuussa jostain asiasta, niin suurin osa rehtoreista Varmasti valehtelee, että kaikki on hyvin, ei meillä ketään kiusata, koska silloin sehän on heille, heille huonoa PR, jos he sanoisivat jotenkin muuten. Mutta koko tämä meidän järjestelmä, nämä rehtorit esimerkiksi, niin ne ovat kellokkaita, jotka käy eri paikoissa esiintymässä. Ne on näitä puolueiden tällaisia pukareita, joille on annettu mukava tehtävä. Ja apulaisrehtorit tekevät näissä kouluissa, näissä lukioissa esimerkiksi kaiken työn. Ja apulaisrehtorit on yleensä samasta puolueesta ja tavallaan sitten kavereitakin tämän rehtorin kanssa. Mutta siis tämä on jo niin järjetön koko tämä systeemi. Aikanaan rehtorit teki lukukausisuunnitelmat, kaikki rehtori oli siellä keskeinen vaikuttaja. Nyt nämä apulaisrehtorit saa tehdä ja niitä on useampi, yleensä kaksi ja he tekevät sen raskaan ja sanotaanko likaisen työn. Mutta koska he ovat samasta puolueesta, niin yleensä se heijastaa siihen sitten niihin ratkaisuihin, töihin ja koko siihen ilmapiiriin, mikä siellä koulussa on. Mutta ajatelkaa tosiaan, niin, ei nyt panna Henriksonia mihinkään vastuus. Häntä edes mainita, vaikka siis luokissa on vallattu kouluja, tai ainakin ollaan suunniteltu vallattavan, ja joitakin lukioita on jo, ja sitten yliopistoja. Niin kenes muun vastuulla tämä koko homma on? Miksei Henriksolta edes pyydetä kommenttia? Aivan niin kuin häntä ei olisi olemassakaan. Hän olisi niin kuin hävinnyt jonnekin, jonnekin tuntemattomaan paikkaan. Tähän mennessä hän on saanut paistatella... Tuota, koko ajan huomion keskipisteessä ja olla kiusaamassa ja painostamassa perussuomalaisia, että he, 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 eivät selviä, että he voi jatkaa siellä hallituksessa. Mutta eikö nyt kenenkään silmät ystävät haukene tässä asiassa? Miten teki, jotka vielä ajattelevat, että tämä media on jotenkin, valtamedia on jotenkin rehellinen tai tässä on jotain rehellisyyttä? Niin ajatelkaa tosiaan, Henrikssonia ei panna mihinkään vastuuseen, ei häntä niin kuin vastusteta nämä, ja ajatelkaa sitten näitä yliopistoja. Niin nämä rehtorit ja nämä esiintyjät, he on samalla puolella näiden oppilaiden kanssa. Siis siellähän on vaan semmoinen ydinjoukko, ihan tämä taistolaispohjainen. Ne on niinku taistolaiskommunisteja siis... Mikä meille Lauri Hokkanen kertoi, siis tässä on ihan samanlaisesta ilmiöstä, koska ei tässä nyt kukaan, hallitus on mitään niin radikaalia tehdä, kekemässä, että siinä nyt yliopistoja pitäisi vallata. Ja lisäksi sehän on ihan laitonta toimintaa ruveta valtaamaan toisen omaisuutta tai yliopi yliopistoja. Mutta tosiaan te näette minkälaisia lieroja nämä on nämä. Yliopistojen rehtorit ja muut, jotka eivät siis uskalla edes sanoa mitään painavaa sellaista, että voisitteko nyt mennä opiskelemaan. Teidän tehtävähän olisi olla opiskelemassa eikä täällä nyt mieltä osoittamassa. Ne asiathan päätetään siellä hallituksessa. Ja ajatelkaa, miten taas oikeistolaiset tai ei-vasemmistolaiset tai sosialistit, he ovat nielleet kaikki nämä vasemmisto hommat ilman, että he on mennäkään parikadelle mennä, koska he ovat isänmaallisia, eivät he katso, eivät he ole niin ajatusta, että heti pitää olla koko esivaltaa vastaan. Mutta nyt meillä on tilanne, jossa nämä on soluttautuneet, nämä kulttuurivallankumoukselliset tai siis, siis ihmiset, jotka ovat ajamassa sitä, että kaikki käännetään päällä. Kaikki ne arvot, kaikki arvot, mitkä on perinteisiä, länsimaisia, hyväksi todettuja arvoja. Jos on huonoja arvoja, niitähän voi toki korjata, mutta, mutta ne hyvät arvotkin pannaan nyt päälailleen. Poikkeuksista tehdään sääntö ja lasten ja nuorten päät sekoitetaan kokonaan. Meillä on jo ennätysmäärä nuoria tyttöjä, jotka on masentuneita, ahdistuneita, Meillä on paljon itsemurhiakin, joten tapahtuu. Koko kouluväkivalta johtuu paljon siitä, kun ei ole järjestystä siellä kouluissa. Ja nimenomaan nämä perusarvot on hukassa. Ne on koulussa, perheessä, joka puolella. Ja yliopistossa nyt on ollut jo aika kotvan aikaa. Eli ajatelkaa, minkälaista tilannetta tässä nyt sitten ollaan rakentamassa. Ja kyllähän tuo RKP, on jotenkin, huomaatteko, miten se on erityisesti median suojeluksessa ja vihervasemmiston suojeluksessa. He eivät RKPtä, ei sitten millään tuota, rupee moittimaan mistään. Ja tämmöisessä tilanteessa me nyt sitten olemme. Mutta nyt täytyy meidän jokaisen katsoa sitä, mikä on totta, eikä sitä, mitä meille valtamedia ja Yle kertoo. Ja jättää kertomatta. Se on se oleellinen asia, mitä se jättää kertomatta. Kiitos teille oikein paljon ja jäädään näitäkin asioita miettimään. Jos haluatte minun kanssa jatkossakin miettiä, niin se on hyvin yksinkertaista. Tilaatte vaan kanavan, eikä maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Kiitos paljon. Hei hei!